No niin, tervetuloa taas Farming Simulator 25 pariin ja Le Machete-karttaan. Ja nyt ollaan, niin kuin näkyy, syyskuun aamussa ja meillä on täällä vähän tapahtunut. Eilen meni aika myöhään, olisiko varttia vaille 12 mä sain ruiskutettua. Ostettiin tämmönen pieni ruisku, mikä olisiko ollut 8 metrinen. Ei kyllä maksanutkaan juuri mitään. Ja sitten mä ajattelin, että mä ostan tällaisen isomman tankin tähän. Joskus jos päivitetään sitten isompaan ruiskuun, niin sitten meillä on etutankki. Niin toi oli ihan näppärä yhdistelmä. Tosi vähän pieni, mutta tohon käyttötarkoitukseen oikein hyvä. Niin saatiin ruiskutettua tää siellä on typpi on pikkasen mennyt yli ehkä jopa, mutta se on nyt niinku valmiina puitavaksi toi. Sitten puitiin tää meidän mm, kaurapelto ja täällä on nyt olkea, mitkä pitäisi paalata. Ja sen verran tossa toi rahatilanne ei tipahtanut sen takia, että ostettiin toi ruisku, vaan se tipahti sen takia, että toi sinappi vai mikä se, joo, sinappipelto toi 118 kontraktipelto, niin se toimeksiannon niinku paikka, mihin se piti viedä, niin sinne ei päässyt mitenkään. Se oli jotenkin blokattu omituisesti. Toivottavasti päivityksessä tulee muutos. Mä en päässyt myymään ollenkaan. Mun piti ottaa sitten se kontraktista se miinukset 14 000, mutta 14 000 tuli miinusta, mutta meillä on sellainen, että meillä on täällä mustard, eli sinappi, 14 705 litraa on. Ja sit siinä oli muistaakseni, oliko joulukuussa, oli 1300, melkein 1400 000 litralta, niin me saadaan se raha takaisin, mikä äsken menetettiin, ja sitten saadaan vielä se suunnilleen se kontraktirahakin, se 4 tonnia siitä tuli, tai ois tullut. Mut olikohan jotain muuta? No, muutama kontrakti tehtiin, 3 tehtiin, 2 onnistui, 1 ei. Ai joo, täällä on sen verran, että täällä on täällä on 6200 litraa on box of clean grapesejä, eli niinku ne, ja sitten on sieltä on tulossa, sieltä on nyt puoli lavaa tossa tullut, ja 1 lava tuli jo greippimehua. Mä laitoin sen tänne premiumin, eli käytännössä nythän meikäläinen tekee täällä viiniä, niin sitähän ei saisi tehdä, niin nyt tässä on Premium Red Grape Juice. Niin katsotaan kuinka kauan tässä menee. Mä mietin, että mä laitan tänne niin kuin 3-4 lavaa vois laittaa tänne. Mutta mä ajattelin silleen, että vaikka joka 5 lavaa tai tyyli jotain sellaista, että 4 lavaa myytäisi ihan niin kuin normimehuna ja sitten 5 lava aina lyötäisi tonne niin kuin vähän niin kuin säilöön. Katsotaan mitä siitä tulee sitten, koska noitten myyntihinta on ihan valtava. En tiedä sitten, että ehtiikö ne ennen päivitystä. Sitähän mä en tiedä. Voi olla, että meidän pitää muuttaa meidän taktiikkaa vähän se. Katsotaan nyt, 1 lava siellä on ainakin ja sen semmoista. Mut mitä me tehtäis sitten tässä jaksossa? Mitäs toi tuolla hytkyy? Se elää jotain ihan omaa elämänsä. Meidän pitäisi vähän ostella tavaroita. Meillä ei ole hirveästi rahaa, mutta meillä on ehkä sopivasti rahaa. Mutta meidän pitäisi nää kyntää. Ja näin muuten on vielä niin näitä ei pysty vielä poistamaan lehvästöä tosta.
Ja mun mielestä ei ollut nääkään kypsiä vielä nämä täällä yläpuolella olevat. En ole kyllä ihan 100 varma. Oliko se tässä? Ei kun niin näähän korjattiin. Mitkäs meillä jäi korjaamatta? Tää alempi. Nää pitäisi lannottaa. Tänne pitäisi saada muuten typpeä. Näissä on hirveän huono typpi. Ja sitten oliko tässä vielä toinen? Joo. Näähän olisi nyt se ensimmäinen juttu, mikä meidän pitäisi varmaan tehdä. Sitten toinen juttu on se puida se durra. Sitten meidän pitäisi viedä tonne etana varmille pitäisi viedä viljaa ja sitten pitäisi hakea sitä limestonea sieltä ja sitä pitää olla aika paljon. Mutta mikäköhän mä lähtisin nyt ensimmäisenä? Pitäisikö meidän kuitenkin... Tässä on niin paljon töitä nyt. Nyt on niinku töitä. Et noi pitäisi ruiskuttaa noi rypäleet. Sitten pitäisi se tuotanto laittaa tuolla käyntiin. Sitten pitäisi puida durra, paalata oljet, äästää pelto, en tiedä kyntämisestä. Ja sitten pitäisi vielä kenties kylvääkin jotain jossain vaiheessa. Niin tässä on aika lailla nyt kädet täynnä. Mutta meillä taisi olla, meidän traktori on täällä, onpaa muuten paskanen. Silloin on painettu duunia. Mut joo, me voitais oikeastaan... Me voitais oikeastaan nyt käydäs kaupalla. Mennääs kaupalla ja katsotaan, me löydetään sieltä jotain kivaa meille. Me voitais hakea mä voisin ehkä paalata noi oljet ensimmäisenä ja sitten samalla voitais ottaa se ruisku tuohon keulille, että pystytään ruiskuttaa tolla, nimittäin tuolla pikkuruiskulla mä en usko, että me pystytään ruiskuttaa noita meidän rypälepensaita. Meidän pitää ostaa sitten jonkun näköinen rypäleruisku ja sitten ostetaan se paalain. No niin, nyt on paalain ostettu. Pitää vielä paali narua tai mitä se nyt verkkoa ostaa siihen. Ajattelin, että ostetaan sitä sellaisella yksittäisenä pyöräpaaliverkko, 1 rulla. Otetaan 2 rullaa, se on vähän halvempaa ostaa tälleen. Noin. Ne tuli johonkin tuohon, mutta mitä muuta ostettiin? Meillä ei hirveästi ole rahaa niin kuin näkyy. Me ei saada nyt niitä kylmäkoneita sun muita, mutta meillä on ratkaisu ehkä meidän meidän lannoitusongelmiin ja sitten kaikkiin noihin juttuihin. Meillä on Kupotan tämmönen ATV. Ja sitten ostettiin tämmönen ruisku, millä voi ruiskuttaa sitten noi rypäleet, niin jätetään tää paalain tähän ja käydään kokeilemassa, että saadaanko tällä ruiskuteltua sitten noin meidän. Ja tämähän on hyvä, jos tällä pystyy käyttämään tohon mikä tää nyt on, tuohon
öö, niiden lehtien karsimiseen sitten, niin niiden se rypäleitten. Mä veikkaan, että tää mahtuu nätisti siellä välissä menemään. Ja sitten tällähän pystyy kuljettaa peräkärrylle. Ehkä saa. En tiedä menisikö peräti vesikärry tähän. Sitä en tiedä. Ja sitä paitsi tää on muuten aika pirun nopea laite. Tämähän menee 65 kilometriä tunnissa. Täällä voidaan kuljettaa sitten tuonne mehuja tonne myyntiin. Ja tohon menee varmaan pari lavaa tai pari tynnyriä saa tuohon kyytiin, niin saadaan sitten siinäkin mielessä kätevä laite. Minä veikkaan, että tää oli sellainen hyvä ostos meille. Tää muuten joskus harkita sitten tämän pellon ostamista tuon. Tiedä vaikka jotain eläimiäkin jossain vaiheessa. Mut joo, kokeillaan huvikseen. Saadaanko tähän laitettua tosta meidän etutankista niin ainetta. No nyt otetaanpas nuo. Hetkinen. Tiputetaan tohon se. Saadaanko me toimeen? Me ei kyytiin. Jätetään toi. Kuinkahan tässä muuten käy, kun tää... Ei muuten nuolasta vielä ennen kuin tipahtaa. Katsotaan. Tähän ei onneksi hirveästi mene tätä tärpättiä, mutta toivottavasti tää nyt kyllä sinne. Ai, tää ei ollut hyvä idea. Ei se. Taas vähän innostui liikaa kyllä. Voi perseen suti. No ottaaks tää totakas sitten kyytiin? Oi hemmetti. Tää on just tätä kun lähet kuule niinku ajattelemaan, että no nyt on laitteet. No tällä saattaa vielä onnistuakin toi. Mut voi hitto kun toi olisi ollut hyvä kun se olisi onnistunut. Mut kokeillaan nyt ensin, että saadaanko nuo lannotettua noita. Minulla oli toinenkin vaihtoehto tähän, mutta se olisi sitten ollut vähän erilaisempi homma. Mut katsotaan miten ainakin tää mahtuu nätisti näihin väleihin. Miten sitä avataan? Alaspäin jos tultais, niin se saattaisi toimia, mutta ei se liiku sitten nyt, kun helvetin hyvä idea oli, mutta ei toimi. Oi paska. Paskan myivät, sanon minä. Kyllä se varmaan se... Ei. Ajatus hyvä. Lopputulos 4-. Noniin. Tiedättekö muuten semmosen jutun, että jos kaikki voi mennä viikoksi, tai siis päin persettä, niin ne sit meneekin. Eihän tuo jaksa vetää paalaita ylämäkeen. Ei jaksanut. Niin nyt sitten paalattiin vaan alamäkeen. 7 olkipaalia tuli. Ja vähän risat. Kyllä tätä pitää saada nyt viritettyä jossain vaiheessa tää raaka. Eihän tää jaksa vetää sitä kylvökonetta ja äästäkään, jos ei se jaksa tällaista hemmetin sodan ajalta niinku olevaa paalainta, niin
näitä laitteitakin rupeaa olemaan niin paljon, että eihän näille ole enää varastopaikkoja. Täällä pitäisi sitäkin miettiä jossain vaiheessa. En tiedä. Nyt minä haluan testata se hemmeti, sen ruiskuttimen sitten. Otetaan tää etupönttö tohon ja täytetään tosta. Kokeillaan mahtuuko tää meidän... Toimii, jaksaakohan muuten tääkään vetää sitten sitä Hei, meillä on muuten... Saadaanko me tosta ruiskusta, niin saadaanko me siitä imastua suoraan tätä tärpättiä lisää tähän? No ei tietenkään. Miksi se olisi hirveän liian helppoa, jos saatais? Otetaan tosta nyt tankki täyteen. Ei siellä kyllä varmaan paljon ole. Siellä on 100 litraa. Noin. Jätetään se tuohon. Otetaan nuo tuosta kyytiä. Käydään pyöräyttäessä, jos saadaan lannotettua ne hemmetin rypäleetkin. Jos tääkin menee honkia, niin mietin, että mitä minä sitten. Minä varmaan lopetan koko Farming Simulatorin pelaamisen. Nyt tuntuu jotenkin, että nyt on kaikki niin vaikeeta. Hyvä, että ehdittiin yöllä tekemään kaikki hommat ja sit sai tollasen niinku, tuli tommonen kupota tuolta ja että sillä niinku, se toimii tässä meidän ruiskuttimena näille rypäleille ja in my ass. Katsotaan mahtuuko tää rakkine tänne väliin. No just ja just. Ja nyt sitten käynnistä sumutin. Kuisko vaan tällä kannattaa ajella? Pitäisikö tästä laittaa... Ei pitänyt sammuttaa koko laitetta. Pistetään vakionopeuden säädö vaikka 8 kilometriä. Ja... Noin. Vakkari päälle. Ja sitten katsotaan vaan, että pysytään rivien välissä, niin kaikki on hyvin. Ainakin se vähän nostaa lannoitemäärää sitten. Noin. Käydäänpä vilkaisemassa, että mikä on. Tässä on typpi täydellinen. Tuli muuten vähän liikaakin typpeä. Tässä ei sitten ole typpeä ollenkaan. Eli tarviiks meidän nyt sitten, meidän ei tarvi joka toinen sitten vejetään, niin sittenhän pitäisi olla niin koko roska lannotettuna. Noin. No niin, nyt ollaan kaupalla ja
Ai niin, meidän pitää ottaa tehdään silleen, että otetaan pikkasen lainaa. Saadaan sit hommat vähän niinku paremmalle mallille mukauta. Me viritetään vähän tää 115 heppaseksi. Ja sit sen lisäksi otan tän Isaria Pro Compactin tähän. Noin. Nyt on vähän tehokkaampi traktori. Ei paljon, mut pikkasen. Ja mitä muuta me ostetaan, niin me tarvitaan nyt ensin paino. Ja me on tykästynyt näihin small weights. Otetaan toi 600 kilonen. Se on ihan sopiva. Ja sitten ostetaan se kultivaattori, mikä minä meinasinkin. Missä se on? Tossa. Täällä oli tämmönen 3-metrinen. Toi olisi 4,2 metriä. Mietin, että vetääks toi meidän traktori. Toi olisi tietysti, minulla oli Ranskassa toi, se on 3,5 metrinen. Toisaalta se sopisi tänne kyllä hyvin. Mut mä otan silti tän. Tää on 3 metrinen ja maksaa vaan 2,5 tonnia. Se on just vähän leveämpi kuin meidän traktori. Oi, nyt lähtee. Kaupasta lähtee ovet. Mut nyt pitäis onnistua vähän paremmin nää hommat. Tästä äästämään noin meidän pellotkin. Ja joo. Jotin ton Isariakin sen takia tuohon, että minä haluan testata niitä rypäleistä. Mietin sen rypälesuihkutuksen kesken. Minä haluan testata siitä katsoa vielä yhden jutun, että onko se. Minä veikkaan, että sillä on vaikutusta. Toi Janne ainakin sitä kovasti käyttää. Sitten se laittaa aina ne tai siis ainakin yhteen traktoriin noin. Mie en oo siihen niin hirveästi perehtynyt. Mie myönnän, että mie oon tehnyt siinä, veikkaan, että mie oon tehnyt siinä ison virheen, kun en oo niinku aina ottanut sitä johonkin traktoriin. Se on kuitenkin, se maksaa sen 15 000, mutta mie haluan käydä testaamassa se heti nyt tässä sitten ihan tän jakson loppuun. Ja katsotaan sitten. Jännä muuten nähdä, että onko tuolla vaikutusta tuolla 25 hevosvoimalla. Sanon, että sillä on vaikutus. Nyt tätä tavaraa rupeaa olemaan meidän tonteilla kyllä aika paljon enemmän, niin kohta on pakko niinku. Toisaalta onkohan toi nyt hyvä? Sehän uppoo tuohon maahan. Noniin, siinä se ei uppoo. Jätetään tää paino tuohon. Minä muuten ostin tohon eilen illalla tollasen keinutuolin, missä pystyy nukkumaan. Toisin sanoen niin sanotun sleep triggerin siihen. Ja nyt meillä on tää Isaria käytössä, niin käydään kattoo, että minkälainen vaikutus on siihen ruiskutukseen sitten, kun ruiskutetaan noita rypäleitä, niin ihan mielenkiintoista, että antaako niinku erilaiset erilaisen sadon sitten, tai ton lannotus
määrän tuohon peltoon, kun se niinku skannaa sitä koko ajan. Että voipi olla, että tää on nyt semmonen pikku testi, mikä olisi pitänyt tehdä paljon aikaisemminkin. Mä en ole oikein perehtynyt tuohon precision farmingiin niin paljon kuin olisi ehkä pitänyt. Ja mistäs me ollaan otettu? Veikkaan, että se ei ole toi, vaan se on tää. En mä ainakaan renkaita ei laitettu leveämmiksi, että pitäisi sopia tähän väliin. Joo, nyt ollaan oikeassa. Ja nyt kun meillä on toi Isaria tossa. No siinä kyllä hirveästi oo. Sitten tiputetaan satoanturi on nyt käytössä vasta. Mitäs sit jos ottaa automaattinen käyttömäärä pois? Ja antaako se sitten vaan tuon satoanturi tehdä niinku työnsä sitten? Nyt se ei laita sinne mitään. Nyt se menee taas sitten, että jos ei tuohon, kun tuohon seuraavaan. Mut joo, nyt sieltä tulee vähän vihreämpää tavaraa tuohon. En tiedä sitten, että onko se hyvä vai huono. Mut minä jatkan tän homman ja tää jakso on tässä. Tää oli tämmönen oikeesti aika surkea jakso, mutta no on teillä ainakin varmaan naurettava, että ei se meikäläinen, se ei osaa pelata tätä peliä. Eikä osaa viljellä tiloja ja kaikki menee päin persettä. Mutta on meillä ainakin rypäleitä. Mut katsotaan saadaanko me vähän lisää näitä rypäleitä. Mut ota tosiaan kanavatilaukseen ja
Ja muista jakaa videoita ja tykkää videoista ja kommentoi. Ehdottomasti kannattaa kommentoida tätä meikäläisen toilailua. Miksei tähän tuu mitään? Minkälaista nyt satoa tähän? Se jätti tosta koko lannotteen nyt pois jostain syystä. En tiedä miksi. Mut joo, minä kikkailen täällä ja ei tästä tuu yhtään mitään. Se on morjes.